koira kalastaa. Pientä se lippu. On siinä joku nyt. Aika pienotti. 6 metrin. 6 metrin veestä. Nyt siellä, ohoho. Voi. Onpa pieno. Kahto. Tuos. Oh. Joo, nyt kun syönti on ollut huono, niin yksi tapa on näitä ahvenia haukutella, niin tehdään tämmösiä lääkkiä. Mutta siellä on niinku hirveästi niinku näkyy, niin lumen alla niin on vettä tuossa lumen alla, mutta siellä on reikä. Siinä on yksi poteero. Elikkä ympärissä tehdään sinne alueelle, missä tätä ahvenia mahdollisesti olisi, niin koitetaan houkutella niitä. Tehdään tämmösiä lääkkiä. Vähän lapiohommia. Vaivoa joutuu näkemään, kun siellä on tosiaan jäällä, niin polovi asti lunta, niin se ahvenen syönti on ihan tukossa nyt. Että tällä tavalla koitetaan lähteä hakemaan nyt ahvenia paikalle. Joo. Siinä isä sai niin mustalla. Mustalla sairalla. Se on morrin laitettu, morrin koukkuun kiinnitty saada. Siihen otti nyt kun tehtiin näitä poteroita, niin heti sieltä joku kala näköjään jo aktivoitu. Koitetaanpa suoraan, että onko lissee alla. Onko siinä lissee kavereita? Onko se musta väri se päivä? No ainakin tuo otti musta. Mustako se on? No niin. No voi hyvänen aika. Ei ole kyllä koola pilattu tämä kaveri. Nyt tuli parempi. Nyt. Ihan oli tuossa jääkanne alla, olipa heikosti kiinni. Tuossa mulla on tsupaame. Elikkä Mikadan tsupaame on morrissa. Kiinni toimii kansa joskus hyvin. Joo, ei tähänkään jaksoa mitään kummosta ahveilautulisuutta tullut, mutta mä oon tosiaan 3 järveä kiertänyt tässä ja viime jakson aikaan se näytti vielä hyvältä se. Näytti, että nyt se rupeaa parempi ahme jo syömään, mutta sitten se löi tukkoon tuon syöniin. No nyt on tänne tehty niitä laikkuja, niin seuraavat päivät näette, että kerreekö ne ahventa ja aktivoivuiko se sitä jotain niin paremmin, mutta
tuota, tällä hetkellä on heikko. Ei voi muuta sanoa. Katsotaan. Palataan asiaan ensi jaksossa. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. vkstore.fi